Lähde mun kanssa viettämään viikonloppua ja valmistautumaan 9 päivän kiertueeseen, tuottaja edition. Lähdettiin perjantaina puolen päivän aikaan ajamaan mummukoiran kanssa takas kotiin päin Turkuun. Suoraan tietysti toimistolle, sillä oltiin tuottajakollegan kanssa sovittu, että pakkausprojekti hoidetaan yhdessä maaliin. Oltiin myös ennakkoon saatu tieto, että meidän esiintyjät tykkää tosi paljon juoda teetä, niin kuin tosi paljon. Niin haalittiin sitten kaikki vanhatkin varastot tyhjiksi. Itse varastolta pakattiinkin sitten kaikenlaista kahvinkeittimistä pyyhkeisiin mukaan rundille. Sitä ei oikein osaa edes ajatella, että mitä kaikkea siellä kiertoilla voidaan tarvita. 4 jälkeen päästiinkin sitten Dianan kanssa lähtemään ja paineltiin extemporeen suoraan Turun keskustaan, koska ihana kollega Petteri oli tullut viikonlopuksi Turkuun. Tää on muuten kakkui Kaffelasta. Pikakahvilta mä juoksin kotiin ja tässä kohtaa kello oli jotain tyyliin 6. Piti mennä laittamaan kynnet kiertoekuntoon ja siis kattokaa kuinka upeat näistä tuli, mä en kestä. Perjantai-ilta, kello on ton verran. Tilanne on tämä. Mä oon just saanut edellisen reissun kamat ulos laukusta. Tarvitsisi alkaa pakkaamaan kiertuetta varten, joka alkaa yli huomenna. Iltateet on keitetty. Näillä mennään. Katsotaan, koska tää pakkausprojekti valmistuu. Tää on aina se suuri kysymys, kun lähtee rundille, että kuinka paljon vaatetta pakkaa mukaan, että yrittääkö pärjätä mahdollisimman vähällä ja sitten käy aina välipesemässä. Pesulla 247 on niinku palveluista paras, suosittelen erittäin lämpimästi. Löytyy myös todella monesta kaupungista Suomesta. Vai pakkaako silleen, että on niinku enemmän vaatetta kuin oikeasti tarvii? Et mikä olisi tavallaan järkevää. Nyt mulla on 9 päivän reissu tiedossa, niin todennäköisesti joudun ainakin 1 välipyykkäyksen tekemään. Plus mulla on siellä muutama välipäivä ja vähän tommoista vapaatakin ohjelmaa yhdessä kaupungissa tiedossa. Ihan mielenkiintoinen pakkausprojekti tulee, mutta hei. Hommahan siis etenee. Mä oon kyllä sitä mieltä, että mun vaatekaapin värit on niinku just hyvät. Et siellä on vähän violettia, vähän sinistä tossa ja muuten niinkö aika tolleen mustaa. Joten tähän asti päästiin tänään. Homma jatkuu huomenna.